Kato Sauli, terve. Terve. Mitä pukki? No mitäs tässä, hei. Niin. Mä menin kotiin ja mun kämppäni on aivan valkoinen. Siellä on... Se on niinku kalkittu. Niin. Kyllä. Siellä on semmoinen uskomaton tunne. Niin. Semmoisia kivipaaseja siellä pitkiä poikia, kynttilikot palaa. No just niin. Ja uskomattoman harmonisesti tauluryhmiä siellä soviteltu seinä. Just, että mitähän se nyt on? Ymmärrän sua, kato, sinne tulee Jumala piipahtaa nyt, pikimiten. Jumala? Jumala tulee käymään sinne, kato. Me oltiin Koposen kanssa molemmat semmoisessa hyvin tyhjässä olotilassa. Et mikä on tämä olo, kato, tämmönen eksistentti-tyhjyys. Rinnassa valtava kolo, niinku reikä, suora reikä tästä. Koponen mainitsi siinä, että hän ei ole ikinä nähnyt Jumalaa. Mä sanoin, että no perkele. Eiköhän panna puitteet kuntoon, niin sehän tulee pyörähtää. Oletko sä muuten nähnyt, oliko piispa Ambrosiuksen Volvo tuossa pihassa? Että tulee vihkiset tilat pikimiten tässä. Ei herra Jumala. Kyllä näin on, sä oot asian ytimessä. Nyt sä oot asian ytimessä. Olisiko sulla muuten tenttua?